moved your butt. Hei, Karjalasta. Hei, tämähän on eri Guys laulu. kicking your butt. Otetaan tuolle. Ei. Miten se alkoi? Otetaan vielä kerran. Oliko se Karjalasta? Ei näyttäkää. Tuli niin tuttu tuo. Tämähän on heille. Silloin olin näillä mailla, kaikki vielä jotain vailla, mutta toista oli Viipurissa. Muistatko? Toista oli Viipurissa, Karjalaisten kaupungissa, siellä vanhat vaihtoivatkin uusiin päivälliin. Sai siellä autossa, arkena ja sunnuntaina. Helppo oli tiensä löytää, kohti oikeata suuntaa. Minnekäs minä töitä takaisin kamera oikein sinne?